Jani Stepanov. No tässä on Pekka Suikka, hei. Hei. Lähetin eilen sulle sähköpostia, niin voitko varmistaa, että on tullut perille? Mitä se asia koski? En muista ulkoa. Se oli kun eilen soitit mulle tuossa 10 maissa tästä kuulusteluajasta ja muusta. Niin, joo. Onko se jutun tutkija Tie ottanut yhteyttä sinuun? Ei ole, että sen takia soitin, että Joo, mä annoin hänelle ohjeeksi viimeisen kerran ottaa yhteyttä ennen noutomääräystä, jonka olen valmiiksi kirjoittanut asian johdosta, niin ottaa teihin yhteyttä niin, jos saatte sovittua kuulusteluajan, niin sitten niin. Vielä sillä, mutta jos se ei onnistu, niin sitten tullaan noutamaan. Eikö te soititte itse eilen ja sovittiin maanantaiksi? Joo, näin soitin. Niin, että... Mutta tie ottaa yhteyttä teihin, ei teitä nyt maanantaina tulla noutamaan. Mutta te itse sanoit, että maanantaina kello 10 on tämä kuulusteluaika. Joo, mutta ei teille tuntunut sopivan eilen, jos oikein muistan. No, se jäi niin päin, että te sanoitte, että se on maanantaina kello 10. Mä ehdotin 30. päivä. Niin sanotte, että... Joo, no tulkaa maanantaina kello 10, jos se sopii. Niin sitä mä vaan, että ootko saanut tämän sähköpostin, että onko osoite ollut oikein? Että kun... Mikä osoite? Niin mä laitoin teille eilen sähköpostia noin kello 11, siis torstaina. Niin joo, mä olisin missä asiassa? Niin, samassa asiassa. Niin mä olisin nyt halunnut varmistua, että te olette saanut sen sähköpostin, että on osoite ollut oikein. Siltä osin, kun se on oikein kirjoitettu, niin varmaan se on perille tullut. Niin, kun te ette antanut sähköpostiosoitetta, että mä pistin Jani... Ei, nämä on mitään yleisiä osoitteita. Niin, no ootko saanut sen sähköpostin, voitko varmentaa sen, että... No en mä nyt muista tässä, en mä ole tässä nyt koneella. No jos... Nyt varmistamaan. Joo, mä pyysin, että varmentaisit sen ajan ja tämän sähköpostin, että oot saanut sen, niin voitko tehdä sen? Maanantaina voit tulla kello 10, niin kuin alusta asti ollaan sovittu, niin asia hoidetaan silloin. Joo, mutta mä toivoisin, että sä varmentaisit tämän sähköpostin, että se on tullut perille. En mä nyt pysty varmistamaan sitä, sillä on merkitystä, se on tullut tai ei. Mutta mä tiedän nyt, kun sä soitit mulle, että... Niin, joo, se sitten mennyt tuonne kirjaamoonkin, että sieltä... No se tulee kirjaamostakin tarpeen mukaan sitten. Joo, no mä pidän sitä niin, että sä oot nyt saanut sen sähköpostin, että sä oot tietoinen niistä asioista. Ja olenko ymmärtänyt oikein, että sä oot 10 tulossa maanantaina? No itsehän te niin kuin pakotitte. No ei mä mitään pakottanut. No ei sulle käynyt mikään muu aika, että se oli tää aika, minkä sä annoit siinä, niin... Selvä, sitten on maanantaina kello 10, pidetään sovittuna. Niin, ja laita siitä vielä varmennus kirjallisena, niin kuin mä en mä tästä laita mitään. No selvä, mä oon nyt saanut tän nauhalle, että kiitti sulle. Hei. Selvä, no se ilmenee nauhalta. Kiitos kuulemma. Tämän puhepostin käyttäjä on 02954379339. Äänimerkin jälkeen sano viestisi. Lopuksi valitse ruutu tai lopeta puhelu. No tässä on Pekka Suikka. Tämmönen henkilö kuin Jani Stepanov tuossa soitteli torstaina ja pakotti tämmöisen kuulusteluajan maanantaina kello 10, siis maanantaina 13.3. kello 10, että hän pyysi teiltä varmentamaan, että olette saanut tämän tiedon, että voitko laittaa kirjallisena, että tämä pitää paikkansa. Joo, mun nimi oli Pekka Suikka. Kiitos.